Täällä puhuu kapteeninne Olivia. Ja Tarvo, tervetuloa päämäärättömälle lennolle. Lentoaika tuntematon ja lämpötilakohteessa vaihteleva. Laittakaa turvavyöt tiukasti kiinni, sillä tässä tulee mielenkiintoinen matka. Nyt mennään. No niin, kerropa mulle sitten, mistä sun mielestä joulu alkaa? No, mun mielestä joulun odotus, tai se että milloin voi alkaa tekemään ekojoulujuttuja. Koska suomalaiset on hyviä odottamaan. Tai silleen, että milloin mä saatan vaikka koristella oman huoneen. No. Tai tälleen. Sitten kun voi alkaa tekemään niitä, niin se on sit kun kesä loppuu. Eli syyskuun alussa, elokuun lopussa, silloin aikaisemmin pienempänä. Mä ajattelin aina näin. Mutta sitten Nelli, mun sisko, on aika hyvin saanut mun päähän tungettua sen ajatuksen, että heti kun Halloween loppuu, eli heti seuraavana aamuna, niin sit saa alkaa tekee piparitaikinaa. Ja sitten taas se joulu, vähän niin kuin se joulun aika, kun periaatteessa jos miettii, että milloin joulu alkaa ja päättyy näiden virallisten määritelmien mukaan, niin jouluhan alkaa periaatteessa vasta joulupäivänä. Tai silleen jouluaattohankaan ei periaatteessa ole joulua, koska se on jouluaatto. Vaan se on joulupäivästä loppiaiseen. Mutta mun mielestä joulun aika alkaa siitä, kun lähdetään Lappiin. Koska mä oon kaikki joulut lapsena tai siis lukuun ottamatta yli 1-2 joulua. Joo. Niin, ja nykyäänkin aina ollut Lapissa. Joskus oltiin vuokramökeillä, nykyään omalla mökillä. Mutta kun lähdetään Lappiin, niin siitä alkaa joulun aika. Ja sitten musta aika silleen luontevasti se tuntuu siltä, että se päättyy periaatteessa mä yritän pitää vähän sitä fiilistä yllä loppiaiseen asti, mutta se on vähän, ei se oikein onnistu. Sitten kun lähtee sieltä Lapista, niin se joulu loppuu. Tai sitten jos sattuisi olemaan kotona, niin uuden vuoden aattona joulu loppuu. Okei. Okay. Mulle itselle se on tosi vaikea määritellä, että milloin mulla se joulu alkaa, koska mulla ei ole semmoista mulla ei ole oikeastaan minä vuosina ollut semmoista tiettyinä päivinä tehdään tiettyjä asioita juttu, vaan enemmänkin se, että joulu alkaa kun alkaa kuuntelemaan joulumusiikkia kai. Koska mutta sitähän voi kuunnella vaikka kesällä. No sit se alkaa kesällä. Mitä, tai jos ajattelee silleen, että kaikki aikaisemmat joulut, niin minä päivänä vähän ennen vaikka jouluaattoa, kuinka kauan ennen te olette alkanut tekemään semmoisia joulujuttuja, vaikka valmistelee jotain ruokia, koristelee, siivoo, milloin ne on alkanut? Yleensä ne on alkanut itse asiassa pari viikkoa ennen joulua. Ei mitenkään kuukausi ennen joulua tai kuukauden alussa. Niin. Vaan sit kun suurin piirtein siinä vaiheessa kun viikko on mennyt joulukuuta, niin siinä vaiheessa alkaa jouluvalmistelut. Toisin kuin tässä taloudessa hommataan 2 joulukuusta. Ensin kotiin heti kun joulukuu alkaa ja sitten Lappiin kun mennään Lappiin. Joo. Mulla siis muutenkin on ollut viime vuosin vaikeuksia saada ylipäätään sitä joulufiilistä. Oikea joulufiilis mulla on ollut ehkä joskus viimeksi, kun mä olin 14-vuotias. Niin. Tai jotain sinne päin ainakin, koska siitä lähtien mä en ole saanut sitä joulufiilistä. Se on vaan joko sen saavuttaminen on tosi vaikeaa tai sitten mä en vaan enää löydä sitä. Mä koitan katsoa aina ympärille ja muistuttaa, että joulu on tulossa. Se on ihan tulossa. Se on fiiliksen puutteesta huolimatta paras juhla koko vuodessa. Niin. Mutta se fiilis vaan ei jostain syystä tahdo tulla. Siis mullakin oli tuossa jotain semmoisia vuosia, kun ei ollut ehkä niin samalla tavalla sitä joulufiilistä. Mutta kyllä mä silti on aina, paitsi tänä vuonna on ollut vähän kiireitä, mutta siis koristellut huoneen ihan kunnolla ja kaiken, tehnyt kaikki joulujuttuja ihan sikana ja
Välillä musta tuntuu siltä, että joulun odotus alkaa siitä, kun mä teen ekan piparitaikinan, milloin se ikinä onkaan, Joo. koska se on mun tämmönen juttu. Siis mä en hirveästi edes välitä pipareista. Niin kuin, en mä niitä hirveästi syö, paitsi jos ne on koristeltuja. Mutta siis piparitaikina, mä rakastan piparitaikinaa ja mä rakastan tehdä piparitaikinaa, koska mä oon siinä ihan sairaan hyvä. Joo. Mä oon perfektannut tota taikinaa varmaan siitä asti, kun mä olin jotain 15. Eli 6 vuotta. Joo. Jotain sinne päin. Ainakin, ellei jopa pitempää. Ja nykyään se on ihan täydellinen ja se on niin hyvää ja siitä tulee ihan sairaan hyviä pipareja. Mä en kyllä silleen syö pipareja hirveästi, mutta se taikina, ai että. Joo. Niin siitä alkaa silleen jotenkin. Tai sit kun mulla on sellainen fiilis, että nyt aletaan odottaa joulua, niin sit mä teen sen taikinan aina. Ehkä se menee enemmän niin päin. Mutta siihen joulufiilikseen on jotenkin silti, vaikka on ollut joskus semmoisia vuosia, että se ei ole tullut silleen samalla tavalla, niin vähintään, vaikka ei ole mikään muu päivä ollut, niin aattona on tullut se joulufiilis, koska silloin mennään meidän perheessä niin semmoiseen vähän niin kuin kuplaan, ja on ne tietyt jutut, mitkä tehdään aina tietyssä järjestyksessä, ja jotenkin se on niin semmoinen kupla, että se on ehkä ainut päivä, milloin niin kuin ei edes tuu silleen vaikka viestiteltyä kenenkään kanssa tai silleen. Joo. Et silloin se kyllä tulee niin kuin pakostikin, vaikka ei muuten niin kuin muuksi ajaksi tulisi. Mutta jouluaatoksi se kyllä niin kuin tulee. Joo. Mulle ei välttämättä aattonakaan saata tulla sitä joulufiilistä, mutta joulun vietän kuitenkin joka tapauksessa, niin, koska fiiliksestä 5. Mä haluan pitää edes niinku niistä juhlapyhistä, mitä mä rakastan tosi paljon, mä haluan pitää niistä kiinni. Niin, ja mistä sitten tietää, vaikka se sieltä tupsahtaisikin. Niin, sitä eikä ne tiedä. Niin. Pöytä täynnä lahjoja. Tänä vuonna mä oon käyttänyt siis lahjoihin aika eniten rahaa kuin minä muina vuosina. Se varma, sä ostit viime vuonna puhelimen kuitenkin. Joo. No, niin itse asiassa, joo. Tänä vuonna se on ollut, itse asiassa joo. Edellisenä vuonna siis tosiaan olin niin hyvä veli, että mä ostin mun siskolle uuden puhelimen. Kun sillä siis kävi tommonen hassu juttu, että se kadotti sen tai joku pölli sen. Niin se oli hetken aikaa mun sillä vanhalla puhelimella ja sitten sen jälkeen, kun se oli miettinyt itsekin, että sit jossain vaiheessa, kun sillä on rahaa, niin ostaa iPhone, koska se oli miettinyt, että se haluaa kokeilla. Niin mä tein sellaisen lahjan sille, että mä ostin sille iPhonein. Oli muuten ihan pirun iloinen että siitä. En kyllä usko, että nyt on mennyt enemmän rahaa kuin iPhoneiin menee. Joo, mutta kuitenkin aika näinä 2 vuotena niin peräkkäin. Niin viime vuonna sä ostit semmoisen yhden iso jutun, mutta nyt sä oot ostanut kaikille kaikenlaista kivaa. Joo, itse asiassa jokaiselle, jolle mä teen lahjan, niin on 2-3 lahjaa. Oho. Joo, 2-3 lahjaa. Joo, mulla on vaan yhdet, paitsi sulle, kai, jos mä oikein muistan. Mä en ole eläessäni ollut näin aikaisin joulujen kanssa. Mä olin tilannut ne kaikki joskus marraskuun puolella. Niin en mä edes muista, mitä kaikki mulla on. Joo, tosiaan tänään on siis... Mullekin yllätys jouluaattona, että mitä ihmiset multa saa. Tänäänhän tosiaan on siis 20. päivä joulukuuta. Ja mä vielä tänään kävin hakemassa viimeiset lahjat, koska tajusin viime hetkellä, että niin tosiaan näille 2 ihmiselle mä en ole vielä hankkinut. Mutta sun avulla mä löysin tosi kivat lahjat. Joo, me tuossa Tarvo kertoi jotain, niin kuin, että jotain sä selitit niistä lahjoista, että mitä sulla oli jollekin. Sitten mä kysyin, että no mites tää tyyppä? Se oli silleen, Joo. Miten se, onko sulla ollut ikinä mitään semmoista tiettyä, niin kuin, mitä tapahtuu joulun aikana? Ei välttämättä pelkästään aattona, mutta silleen niin kuin siinä ympärillä. Onko mitään semmoisia, että nämä asiat tapahtuu aina? Mitä meinaat? No siis esimerkiksi kun meillä
on tosi selkeästi se jouluaatto. Ja muutenkin asioita, mitä me ollaan yleensä tehty siinä joulun aikana. Niin onko teillä ollut mitään tommosia? Mä en saa ihan ajatuksista kiinni. No siis, jos mä nyt kerron ensin. No. Että meillä on aina silleen, että joulun aikana, siinä aikana kun me ollaan siellä Lapissa, niin yleensä, ei varmaan ihan joka kerta, mutta melkein aina me ollaan vähintään niinku kerran käyty silleen ravintolassa syömässä niinku hienosti. Sitten ollaan käyty niinku laskettelemassa, koska me ollaan siellä Lapissa. Ja onkohan muita semmosia, jotka ei nyt liity siihen aattoon varsinaisia. En mä nyt ainakaan keksi mitään tiettyä, mutta sitten taas aatto menee tosi tietyllä kaavalla. Että se varmaan, joka on ekana herännyt, tai sitten se on aina ollut iskä, joka on tehnyt riisipuuron. Sitten kun äiti on herännyt, niin se on laittanut, onko se nyt TV2 vai mikä, mistä tulee se kuumalinja, niin sen kanavan päälle. Ja sitten pikkuhiljaa sitä äänenvoimakkuutta isommalle, että porukka herää. Ja sitten porukka heräilee ja sitten kaikki syö sitten, kun ne herää sen puuron. Ja sitten siinä katsellaan sitä. Mun siskolla on tosi tarkasti, että pitää katsoa nämä lumiukot ja pitää katsoa kaikkia tuommoista. Mun mielestä ne on vähän tylsiä. Mutta ne siinä katsellaan ja sitten jossain vaiheessa siinä päivällä, kun on vielä valosaa, eli varmaan kello 12, koska ollaan Lapissa, Joo. niin käytetään koirat kaikki yhdessä, silleen pitemmällä lenkillä. Okay. Tietysti käytetään niinku koiria niinku normaalisti pissalenkeillä, mutta niinku, se on semmoinen päivän pitempi lenkki. Ei kun ne ei pääse kuselle ollenkaan. Ei, kun jouluaattona vaan juhlii ihmiset. Sitten Mut se, mitä sä nyt kerrot, niin teillä menee ihan tietyllä kaavalla tuo joulu. Joo, ihan tarkasti. Meillä ei niinkään ole mennyt. Meillä vaan oikeastaan, mitä mä sanoisin, no aattona tai sitten niin kuin päivää ennen, niin hyvä ystäväni tulee käymään meidän luona. Vaihdetaan lahjat. Ja siskoni tekee jotain. Mä en ole itse asiassa kiinnittänyt huomiota siihen, mitä hän tekee. On vaan huoneessaan todennäköisesti. Samaa mitä kaikki muut päivät. Joo. Mut sitten Mut sitten äiti tekee ruokaa oikeastaan koko päivän. Viime vuosina mä oon alkanut auttamaan myös, koska mä en ole enää lapsi. Niin. Ainakaan toivottavasti. Ja sitten pikkuhiljaa porukka alkaa valumaan meille päin joskus 4. Ketä porukkaa teillä on yleensä ollut? Minä, äiti, mun sisko. Sitten, veli, vähän riippuen joulusta, että pääseekö tulemaan vai ei. Niin. Ja sitten äidin miesystävä. Eli siis äidin miesystävä ja veli valuu on niitä, jotka sinne valuu, koska te muut ootte siellä jo. Joo, aika lailla. Mutta viime vuonna meillä oli itse asiassa myös jotain äidin kavereita käymässä. Se oli tosi kiva. Se on aina kivempaa, kun on jouluna enemmän porukkaa. Sitten tulee paljon semmoinen juhlallinen fiilis, kuulostaa väärältä, koska se kuulostaa semmoiselta, että nyt on hienot juhlat. Se ei ole siis juhlallinen fiilis, sano vaan noin. Koska meilläkin on ollut silleen aika usein jommankumman vanhemman puolelta isovanhemmat. Joo. Siellä mökillä, niin se on ollut aina ihan tosi kivaa, kun on enemmän porukkaa, niin sitten on kivempaa. Joo. Sitten kun porukka on valunut sinne, mitä sitten tapahtuu, te syötte varmaan? Me syödään. Sitten avataan lahjoja jossain vaiheessa. Äiti laittaa tonttulakin päähän ja ottaa paketti kerrallaan siitä ja sitten meidän pitää lausua opettelemamme joulurunot.
sillä vähän niin kuin ansaitaan se paketti. Niin. Ai, runo per paketti? Joo. Oikeesti? Joo. Herranjumala. Mutta mä en tiedä, onko se vähän niinku... Mä en tiedä, onko se vaan niinku meillä ollut semmoinen juttu vai onkohan se joillekin muillekin semmoinen niinku yleisempi tapa. Niin. Mut laustaa runot siinä, saadaan meidän paketit, sitten ne avataan. Sen jälkeen... Mä en oikeastaan tiedä. Sen jälkeen katsotaan kai telkkaria, syödään lisää. En mä osaa selittää. Meillä on ollut semmoinen tosi vapaasti niinku... Vapaata hengailua. Joo. Meidän joulut menee vähän niin kuin lennosta. Niin. Joo, meillä sitten tässä oltiin päästy vasta kello 12 päivällä. Oi voi. Niin sitten ja nyt sä pääset kokemaan tämän kaiken ekaa kertaa. Ja siis eka kertaa tuntuu, että se miksi tästä on tullut niin rutiini, on se, koska sen jälkeen kun se alkoi siitä, kun pienenä oli aina se, että äiti ja Eska sanoi vaikka, että ennen 6 ei saa avata lahjoja. Sitten kun oltiin lopetettu se, että joulupukki käy, vaan ne on niin kuin siellä 6 aamusta asti, niin sitten niin kuin, että päästä tollon avataan lahjat. Okay. Niin sit siitä se on jotenkin mun päässä lähtenyt tosi selkeästi silleen, että sit asiat kuuluu tehdä tuossa ja tuossa järjestyksessä, ja sitten jossain vaiheessa mä aloin olla tosi silleen, että ei, kun nämä asiat täytyy tehdä näin. Niin sitten kun ollaan käyty koirat, niin sitten yleensä on semmoinen pieni välipala, vähän niin kuin, että on vaikka jotain, yleensä, no nyt viime vuosina me ollaan tehty Nellinkaa joko tähän välipalalle tai sitten iltaruuan niin kuin lopuksi, niin semmoinen joulunen drinkki. Ja. Niin se saattaa olla joko siinä välipalalla tai myöhemmin, ja sitten siinä on yleensä just jotain torttuja ja semmoista. Ihan vaan semmoinen kevyt pieni välipala. Ja sitten tehdään yhdessä ruokaa aika lailla, että joku tekee pororullia ja joku tekee jotain, ja mä teen yleensä pororullia, kun en mä muuta osaatte. Ja jotain ruohosipulia leikkaan. Ja sitten sitten syödään. Ruoan jälkeen avataan lahjat, ja lahjat avataan niin, että meidän Nelli ollaan tonttuja, jaetaan kaikille ne lahjat, samalla joulumusiikkia. Mä yleensä valikoin, koska mulla on semmoiset hyvät joululistat, mutta mä sitten yleensä laitan silloin niin kuin jonoon biisejä, että mä saan niitä tiettyjä biisejä siihen lahjojen jakamiseen. Ootpa sä ylimielinen. Mulla on niitä just hyviä siihen. Ja sitten availlaan yhdessä ne lahjat, ja sitten lahjojen jälkeen on yleensä niin kuin sauna lämmitetään, tai no siinä nyt ei kauan mene siellä Lapissa, kun meillä on se heti valmis kiuas. Sitten porukka niin kuin saunoo siinä niin kuin erinäisissä porukoissa, ja sitten siinä aikana yleensä muut katsoo jotain telkkaria tai jotain puuhailee. Ja sitten kun on saunottu, niin jos ei ole ihan hirveän myöhä kello, tai välillä vaikka olisikin hirveän myöhä kello, niin sit, jos on vaikka saatu lahjaksi jotain rakentelujuttuja, mitä mä ja Nelli ollaan välillä saatu, niin me ollaan rakenneltu niitä. Tai sitten jos on ollut jotain, vaikka niinku peli, semmoinen normaali peli, niin sitten ollaan pelattu sitä. Tai sitten ihan vaan, niinku, jos ei ole ollut mitään semmoisia lahjoja, niin sitten me ollaan vaan pelattu jotain yhdessä kaikki. Tuli muuten lahjoista mieleen. Niin just niin kuin ehkä mä sanoisin viimeisen niin kuin 5 vuoden aikana, mulla on kehittynyt niin kuin se, että mä en itse asiassa niinkään, tai en mä tiedä, mulla on ollut tosi pitkään niin kuin se, että mä en enää oikeastaan edes välitä lahjoista niin paljon. Mulle tärkeintä on se, että mä pääsen olemaan tärkeiden ihmisten kanssa yhdessä. Että niinku, mulla on niinku, jos mä saisin päättää, niin niinku ei edes hankittaisi mitään lahjoja, koska mulle siitä yhdessäolosta ja hyvästä ruuasta on kehittynyt ne kaikista tärkeimmät asiat. Lahjat on, ne on vaan. Mullekin se on niinku maailman tärkein asia. Siis, se olisi ihan hirveetä, jos ei pääsisi olemaan niiden kanssa, keiden kanssa haluaa olla jouluna. Mutta
sit, kyllä ne lahjat on jotenkin silleen, tietysti lapsena se oli niinku, no ei se ikinä ole mulla ollut mikään semmoinen pääasia, mutta oli se niinku kuitenkin aika iso juttu silloin lapsena. No lapsena tietenkin. Ja sitten se jää siitä tosi se niinku vahvasti silleen, että kyllä mä tykkään siitä, että niinku, jotenkin musta tuntuu, että jotkut synttärilahjat ja tämmöiset, niin kun sä silloin annat vain niinku yhdelle ihmiselle, mutta se on jotenkin niin kiva hetki, kun kaikki saa lahjoja ja mä saan kaikille antaa lahjoja. Niin. Se on niin kivaa, vaikka hommaisikin yhden lahjon per ihminen, niin se on niin kivaa, kun saa antaa kaikille lahjoja. Mulle ainakin on just kehittynyt se, ehkä sanoisin, täydellinen jouluhenki sisälleni siinä mielessä, että mä haluan antaa. Mä en välitä siitä, jos mä saan. Mä haluan antaa jouluna. Niin. Mulla se on ehkä ollut silleen, että viimeisimmät vuodet, niin en mä oikein muuta silleen odottanut lahjojen kannalta, kun mä oon vaan aina toivonut, että saisi jotain, mitä tarvii. Se olisi niin kuin aina kiva. Sukat. Sukkia menee aina. Niin. Ja sitten, no tietenkin, paita, takki, housut, alushousut, ties mitä. Tai esimerkiksi aina ne joulut on, tai siis ei ne joulut, vaan siis niiden joulujen lahjat on aina ollut ihan parhaita, milloin ne on saanut niinku, siis jos on ollut vaikka jotain kalliimpaa hevostarviketta, yleensä ne on ollut jotain kisajuttuja, mitkä ei ole niinku ihan superpakollisia, mutta olisi kyllä tosi hyvä ja kiva olla. Joo. Niin sitten kun on saanut jonkun semmoisen joululahjaksi, niin se on kyllä ollut ihan parasta, koska ne on just semmoisia asioita, mitkä ei ole ikinä siellä omalla ostoslistalla niinku kärjessä ja tärkeysjärjestyksessä ylimpänä, niin ei niitä varmaan ikinä ostaisi itse. Mutta sitten kun ne saa, niin se on ihan superihanaa, että ne niinku on. Mulla oli tuohon joku juttu, mutta mä kadotin sen. Tarpeelliset lahjat? Liittyykö siihen? No, mä vähän niin kuin sanoin ne jo. Niin, no joo. Tai vaatteita. Joo, mulla tuli itse asiassa mieleen tänään just itse asiassa mietin sitä, että olisi kiva, jos joku vuosi voisi niinku tehdä vaan silleen, että kukaan ei anna kenellekään mitään lahjoja. En mä ikinä suostuisi tommoseen. Se olisi ihan kauheaa. Se oli siis vaan semmoinen joku ajatus, että kukaan ei antaisi mitään niinku lahjoja, vaan voisi pistää rahat niinku yhteen ja pistää hyvän tekeväisyyteen. No mun mielestä parempi idea oli se, mikä me tehtiin meidän perheen kautta yli viime vuonna, tai edellisenä, mä en muista. Me ollaan aina lähetetty tosi paljon niin joulukortteja, ja niihin menee yllättävän paljon rahaa. Postimerkit on hitto kalliita, ja kortit ja koristeet ja kaikki. Niin äiti laski, että kuinka paljon niihin menee rahaa. Ja sitten se jakoi sen rahan kahtia. Mä sain päättää toisen, Nelli sai päättää toisen, mihin ne lahjoitetaan, ja sitten niistä sai automaattisesti otettua semmoiset niinku, vähän niin kuin sähköiset kortit, missä luki jotain, että ollaan tehty hyvää, jee, tänne menee rahaa, ja sitten me vähän niin kuin lähetettiin ne kaikille jossain WhatsAppista jossain, kelle me oltaisiin ne joulukortit niin kuin laitettu. Että sille jos haluaa hyvän tekeväisyyttä jouluyhdistää, niin mä tekisin se ehkä mieluummin tolleen. Ja olihan ihmiset kuitenkin iloisia siitä myös. Joo. Okei. Sehän on oikein kiva. No niin, koska joulukortit kuitenkin on ne hienoja ja kivoja ja tälleen, mutta kuitenkin loppujen lopuksi vähän turhia. Kyllä ne muutaman vuoden päästä on jossain viimeistään, tai ehkä jopa joulun jälkeen jossain kaapin pohjalla pölyttymässä, ja niitä ei katsota kuin vaan silloin, kun muutetaan. Niin. Joo, mä itse asiassa just tein tänä vuonna silleen, että mä en hankkinut kenellekään mitään joulukorttia. Mä hankin vaan ne lahjat. Niin. Et paketit saa kelvata tänä vuonna. Mut joo, mun mielestä se on niinku, en mä tiedä. Se on jotenkin, musta tuntuu, että se, että jos sulla on joku lahja, mitä joku oikeasti tarvii, tai on onnistunut valitsemaan sellaisen, tai mitä joku on paljon halunnut, niin siis siitä vaan tulee niin kiva fiilis, kun saa annettua jotain, mitä toinen niinku tarvitsee tai haluaa paljon. Ja just tänä vuonna mullekin oli se just tosi tärkeää, että kun mä mietin lahjoja, mietin just tosi pitkään, mikä olisi semmoinen, mitä
voisi niinku oikeasti käyttää ja mikä olisi hyödyllinen. Niin. Mä voisin sanoa, että mä oon aika lailla kaikille pystyn hankkimaan semmoista lahjat, mitkä on hyödyllisiä. Hyvälle ystävälleni mä en tänä vuonna varsinaisesti tehnyt mitään lahjaa, vaan mä lähetin hänelle kivan summan rahaa. Koska rahaa nyt tarvitsee aina. Niin. Ja sitten... Ja varsinkin, jos on pyytänyt sulta muutenkin lainaa rahaa, niin no joo. Meillä on just kavereiden kanssa sellainen homma, että jotkut on sitä mieltä, että ei kannata lainaa rahaa. Mä oon taas puoliksi eri mieltä siinä mielessä, koska mä pystyn luottamaan mun kavereihin. Niin. Et me ollaan niinku lainattu rahaa toisillemme suuntaan jos toiseenkin. Niin. Silloin kun mulla meni huonosti, niin joutui pyytämään välillä isojakin summia, mutta aina ne pystyy maksamaan takaisin. Ja tällä hetkellä, jos kaveri pyytää, niin todellakin... Niin kuin... Onhan se parempi pyytää kaverilta kuin ottaa korollinen pankkilaina. Joo, todellakin. Mutta tässä on just tärkeintä se, että täytyy tuntea se tyyppi ja niin tietää ja olla varma siitä, että se maksaa takaisin. Niin ja just silleen, että semmoinen, kelle ei tarvitse niinku kysellä niiden rahojen perään, että vaikka siinä olisi mennyt puoli vuotta, niin sä tiedät, että se raha kyllä tulee sieltä, sit kun se pystyy sen maksaa. Mutta joo, mentiin vähän sivuraiteille. Mun oli tarkoitus kysyä seuraavaksi tätä, että mitä mieltä sä oot? Ansaitseeko tänä vuonna lahjoja? Onko se ollut kiltti? Onko mä ollut kiltti? Joo. Mä kuulettiin, en mä varmaan ollut yhtenäkään vuotena kiltti. Niin. Mä oon vähän kahden vaiheella. Mä en sanoisi, että mä en oo kiltti, mutta mä en myöskään sano, että mä oon kiltti. Sanoisin, että en mä oo kiltti, mutta siis en mä oo tuhma. Joo. Mä oon semmonen aika neutraali. No, molemmat ollaan vissiin aika neutraaleja. Jos mietitään niinku ihan silleen joulupukin, niinku, millä ne onkaan kriteereillä, niin me ei oltaisi niiden joukossa, jotka sais lahjoja. Oltaispa, koska niillä on tuhmien lista, jotka ei saa. Ei kilteille ole varsinaisesti listaa. Tuhmille on lista. Eli vain jos sä oot ollut tuhma, sä et saa lahjoja. Mutta jos sä oot neutraali, niin sä saat. Kyllä on kilttienkin lista. No ei kaikkien mukaan. No vähän riippuen, mutta joka tapauksessa mä en itse usko, että mä olisin siinä. Ei kukaan ole olematta millään listalla. Niin jos sä et oo tuhma, niin sä oot kyllä kiltti noilla periaatteilla. Joo. Mä käyn tuolla. Luone vaan siellä repi. Kuulosti vaan vähän epäilyttävältä. Piti käydä tarkistamassa, että mikä homma. Mihin me jäätiinkään? Kilttien ja tuhmien lista. Joo. No oliko siitä mitään enempää? No eipä varmaan ollutkaan. Niin. Mitä ylipäätään niinku joulu merkitsee sulle? Mitä joulu merkitsee mulle? Älä jää johtoihin kiinni. Mitä joulu merkitsee mulle? Mä en osaa sanoa muuta. Kuvaa sitä, että joulu merkitsee mulle, tätä sanoo kaikki, mutta rauhan aikaa, yhdessäoloa, antamista. Se on epäitsekkyyden aikaa. No se on totta. Toi on niinku ehkä paras, miten sitä voi kuvailla. Siis mulle joulu on vaan jotenkin semmonen periaatteessa siis ei rauhoittumisen aika silleen, että pitää olla rauhallista, ei saa riemuita ja ilakoida. Yeah. Vaan niinku silleen, enemmän mä sanoisin ehkä semmoista mielenrauhan aikaa. Tai semmoista niinku, että silloin kaikki on hyvin, vaikka olisi periaatteessa oikeassa elämässä mitä tahansa. Mutta sä menet siihen joulukuplaan ja kaikki on hyvin ja kaikki on ihanaa. Yeah. Se on niinku ehkä se joulun niinku syvin merkitys mulle. Kyllä.
Mitä muuta joulusta voi kertoa? Mitä jouluruokia? Me ei käyty niitä jouluruokia tarkoituksella läpi. Joo. Ennen kuin siirrytään ruokiin, niin mä halusin vähän niin kuin, kysyä sulta, koska mä oon siis tänä vuonna alkanut käymään verenluovutuksessa. Ja just eilen itse asiassa kävin 3. kerran luovuttamassa verta. Siitä on tullut mulle semmoinen juttu, niin. että mä niinku... Sä käyt aina, kun tulee se ilmoitus, että nyt on taas kulunut aika. Niin, kun on, oliko se 2 kuukautta, kun on Miehillä kulunut. kai joo. Miehillä mun mielestä. Joo, miehillä 2 kuukautta, kun on kulunut, niin 2 kuukauden jälkeen pystyy käymässä luovuttamassa verta. Niin. Olipa vaikea. Vaikea lause. Vaikea lause. Niin, mikä mun kysymys olikaan, niin se, että mitä mieltä sä oot siitä? Niin kuin? No pakkohan sitä on tehdä joidenkin edes. Tai muuten kaikki vaan kuolee, kun ne joutuu pahaan kolariin tai niin. jotain. Mutta niinku, no en mä tiedä, jos mä tietäisin, että mun veretyyppi olisi semmoinen, että siellä olisi niinku, tai esimerkiksi jos mä olisin, onko se mikä joku O-negatiivinen vai mikä on sitä hätäverta. Joo, niin, mikä menee vähän niin kuin kaikille. Niin jos mä olisin sitä, niin sit mä varmaan harkitsisin niinku isommin, että pitäisi tai kävisin aika varmasti. Mutta kun en ole hätäverityyppiä, niin ehkä on enempi semmoinen, että no, en mä tiedä nyt tarviiko. Että ehkä sit jos tulisi jostain korviin se, että niin kun nyt on huutava pula, niin ehkä sitten. Mutta vähän niin kuin mä sanoin silloin kesällä, silloin kun sä kävit joskus sen jälkeen, kun mä olin ollut siellä sairaalassa, niin mua on tökitty hitto 5 vuoden edestä. Että nyt ei niinku tökitä ihan oikeasti. Joo. Ja siis kyllä, kun mäkin eilen kävin siellä, niin pakko myöntää, että mulla taitaa olla joku semmoinen niinku lievä piikkikammo. Mutta se on niinku tarpeeksi lievä, että mä pystyn käymään, koska se on verenluovutus on semmoinen asia, minkä mä haluan tehdä. Koska vaikka mä oon siinä, no mä voisin sanoa, että suht yleisessä veriryhmässä, niin verenluovuttajia on vaan niin vähän. Niin on. Siis verenluovuttajia tarvittaisiin tuhansia enemmän, joka vuosi uusia luovuttajia, tuhansia enemmän, jotta pystyisi pitämään ne varastot hyvällä tasolla. Niin siksi jopa, vaikka mä en ole hätäverta tai mitään harvinaisempaa verta. Niin kyllä muakin tarvitaan. Siis tuli tuosta vaan mieleen, kun mä näin semmoisen mainoksen vähän niin kuin, että tuossa sun koira luovuttaa verta, koska niitähän varastoja ei ole niin kuin yhtään. Ai sekin on mahdollista? Joo, no tietysti koirillakin on leikkauksia. No totta. Niin koirillakin on, hevosillakin on verenluovutus. Siitä saa semmoisen hienoa, kun kisoistahan saa semmoisen ruusukkeen, niin siitä saa semmoisen verenluovuttajan ruusukkeen. Mutta siis mä näin semmoisen mainoksen, niin ei ihme, että niinku ei ole niinku, tai siis, että siitä on niinku aina huutava pula siitä koirien verestä, koska siis mä en muista mikä se koiran minimikoko siihen oli, mutta Taavikin oli ihan sairaasti liian pieni luovuttajaksi. Siis sen pitää olla niinku oikeasti iso koira ja tietysti täysin terve ja mutta niinku vaan tosi isot koirat voi luovuttaa. Vaan tosi isot? Saksanpaimenkoira? Varmaan. Vau, no ei ihme, piti olla tosi painavia, et en mä tiedä, onko saksanpaimenkoirakaan tarpeeksi iso. Että ne on enemmän semmosia skrodeirotuja. No mut siis, nyt ei kyllä yllätä, miksi koirien verta on niin vähän. Ja sit kun eihän ihmisiä tuu mieleen se, kun vasta kun niitten koira joutuu leikkaukseen, että niin. Joo. Niin. Mutta kyllä mä siis nyt kun mä tiedän, että jos mulla olisi ikinä tosi iso koira, niin kyllä se kävisi säännöllisesti. Tää taas on tää mun niinku, mulla on niin paljon enemmän niinku myötätuntoa eläimille kuin ihmisille. Et esimerkiksi paljon mieluummin, jos mä oon ollutkin kuukausilahjoittaja, en ole tällä hetkellä, mutta jos mä olisin kuukausilahjoittaja johonkin, niin ehdottomasti eläimet, ei ihmiset. Ei mua niinku kiinnosta, kuolkoot pois koko ihmiskunta. Mä en ole varma, pitääkö toi leikata pois, mutta anyway. Kuukausit lahjoittajasta tuli mieleen, että ei me olla tunnettuja, me ettei voi canceloida. Kaikki voi canceloida nykyään.
Mut please älkää. Mä vaan rakastan eläimiä. Siirrytään eteenpäin. Joo. Mähän siis oon tällä hetkellä kuukausilahjoittaja. Oliko se lumieläimille? Joo, ne oli jotain semmosia. Joo, lumieläimille. Ja itse asiassa hassulla tavalla, koska lumieläimet on itse asiassa se vähiten suosittu niin kuin lahjoituskohde. Niin se meni silleen tosi kivasti mun osat, koska mulle lumieläimet on just jotenkin ne on vaan tärkeitä. Lähellä sydäntä. Koska mä tykkään lumesta, mä tykkään talvesta tosi paljon. Mutta ei se ollut yleisesti lumieläimet, se oli jotkut lumiketut tai jotkut, en mä muista. No mutta joka tapauksessa niin ne oli niihin niinku lahjoitettiin vähiten. Niin se meni ihan kätevästi. Että... Ja hei, nyt on vielä vuotta jäljellä, en mä voi mainostaa. Voinko mä mainostaa lahjoittamista? Miksi et voisi? Niin, en mä tiedä. Voisi aina suositella, että niin, nyt on vuotta lähellä, niin jäljellä. Jos kerkeet kuunnella tämän jakson tämän vuoden puolella, mä en ole nyt varma meneekö se niin, että ensi vuodesta lähtien vai oliko se vaan joku mainostuskikka. Joo. Mutta ainakin vielä tällä hetkellä, jos aloittaa lahjoittamisen tyyliin WWF:n kautta, niin valtio antaa siihen, mä en muista, mutta se on joku prosentti tai sitten jokaista euroa kohden X määrän siihen summaan päälle rahaa. Se oli muistaakseni kolminkertaisen. Niin. Sun rahan päälle tulee... Silleen, että jos sä lahjoitat 10, niin valtio laittaa siihen päälle vielä lisää 30. 3 tai 20, niin sitten tulee joku kolminkertainen summa. Niin. Että se niinku, että jos haluaa niinku lahjoittaa ja haluaa oikeasti silleen, että sillä rahalla on niinku oikeasti paljon apua, niin kannattaa aloittaa, koska niin kauan kun sä jatkat, että vaikka valtio ainakin on ollut puhettaan lopettamassa tämän, niin vaikka ne lopettaisi sen, niin kunhan sä oot aloittanut sen lahjoittamisen ennen kuin se päätetään lopettaa, niin niiden on pakko jatkaa sitä niin kauan, kun sä et päätä sitä sun sopimusta. Joo. Ja koska on fiksua ja pakko, niin pitää sanoa, että tämä ei ollut maksettu mainos tai mitään sellaista. Mä vaan tykkään eläimistä. Niitä oli vaan puhtaasti. Tämmönen, että niinku kannattaa miettiä, koska en mä tiedä mikä se minimisumma on, mutta ei se varmaan kovin iso ole. Mä muistaakseni otin minimisumman, se on 10 tai 12 euroa. Niin. Ja ensimmäistä kertaa ikinä mä kuuntelin siis niinku, kuuntelin ja harkitsin, mitä feissarilla oli sanottavana. Joo, se puhui meille ennen kuin me mentiin kauppaan. Sitten Tarvo vielä sanoi, että jäädään miettimään, käytiin kaupassa ja kauppareissun jälkeen se nimipaperi. Se siis sanoi, että kun mä kuuntelin ihan mielenkiinnosta, aluksi mä oon aina skeptinen feissarit kohtaan. Mä aluksi kuuntelin sitä silleen, joo, okei. Sitten kun sanoit, että säkin oot lahjoittanut, niin sitten mä aloin miettiä, että okei, niin siis tää on ihan oikea juttu. Okei, no sitten. Mä en luota täysin feissareihin. Okei. Mutta niin sitten tää on ihan oikea juttu. Niin sitten mä aloin miettiä, että ei mulla mikään maailman paras rahatilanne ole, mutta ei toi nyt iso summa myöskään ole. Niin. Sitten me käytiin kaupassa. Sitten mä tulin uudestaan sen tyypin puheelle. Mä sanoin, että no miksei, mitä kohteita on tarjolla. Niin sit, valitsin lumieläimet, vaikka voisi sanoa niin. Joo, sillä tavalla musta tuli WWF:n kuukausilahjoittaja. Jouluruuat. Mitä te syötte jouluna? Mitä me ollaan tehty jouluna? No, mä voisin sanoa, että mitä me yleensä ollaan syöty, niin jouluna äiti on tehnyt uunilihaa. Sitten... Onko se mitä lihaa? Ei mitään haju. Varmaan possua kautta sikaa, sama asia. Kai. Possu on kai vauva, sika ehkä. Joo. No, sanoisin sika.
Tehnyt lihaa uunissa. Siinä samassa on myös liemi kautta kastike. Joo. Ja sitten on perunoita. Sitten hapankaali. Siis hapankaali. Hapankaali. Siis silleen vaan. Siis lämmitetty hapankaali. Kun eikö hapankaali ole ihan vaan kasvis? Siis purkista tullutta niinku Purkista hapankaalta. tullutta kaalia. Niin. Purkissa säilyttää hapankaalia. Ai jaa, Se laitetaan kattilaan, sitten se lämmitetään. Joo. Tosi hyvä. Sitten se, mikä taisin mainita viime jaksossa, mustamakkara kautta verimakkara, jompikumpi. Sitten sinne päälle puolukkahilloa. Ja sitten kinkkurullia. Onko niissä sisällä mitään? Joo, niin siinä on sisällä semmoinen niinku valkosipuli joku täyte. Joo. Joku semmoinen täyte. Tosi hyvää. Sitten se mun lemppari-salaatti. Kasukkas, eli toi kerrossalaatti. Joo. Ja mitä vielä? No siinä on pääpiirteittäin, mitä kaikkea joulupöydätään mahtuu. Ja myös toi lihahyytelö. Joo, meillä on aina alkupalaksi näitä samoja, mitä me syödään välillä itsenäisyyspäivällä tai välillä muulloinkin, mutta joulupöydässä ne on aina, niin kuin aina. Eli mätileivät, paahtoleipä, hyvin paahdettuna. Pitää olla kunnolla paahdettu. Sitten smetana, tai sitä on miten mä sen täytän. Punasipuli, ruohosipuli, niitä silleen molempia aika paljon. Suola, pippuri ja sitten vähäsen. Onko se se on ehkä muikunmätiä se, mistä mä tykkään. Koska onko se normi, se joku lohenmäti tai joku tämmönen, ne pallurat, ne mätipallurat on niin isoja. Ne on vähän kuin jotain bobaa, mä vihaan boba-juttuja, koska mä vihaan sitä, miten ne räjähtää suuhun. Mä en ole ymmärtänyt sitä haippia ikinä, koska ne vaan räjähtää suuhun. Näin ihan ok. Hyi kamala. Niin sit se lohenmäti tekee samaa. Ne on isoja palluroita ja ne räjähtää suuhun. Mutta sitten oot muikunmäti, niin sun hampaat tuskin edes silleen osuu niihin, koska ne on niin pieniä. Okay. Niin se on niinku, sit sä saat vaan sen maun ilman, että ne räjähtelee. Mutta sitten meillä on niinku monenlaisia mätejä siinä yleensä. Et kun äiti ja iskä just tykkää niinku eri mätejä aina laittaa, mutta mä tykkään vaan siitä yhdestä. Oh. Ja mä laitan sitä silleen aika vähän. Ja sitten niin se on niinku vähän niin kuin alkupalaksi. Lapsena mä söin sitä silleen, että pelkkää smetanaa ja ruohosipuli. Silti mä tykkäsin niistä. Okei. Sitten sit alkupala pois, sitten pöydässä on hirveästi kaikkea. Eli yleensä muita laatikoita ei edes kaikkina vuosina ole ollut, koska me ei hirveästi välitetä niistä, tai sitten niitä on tosi vähän. Sitten vähän enemmän on porkkanalaatikkoa, koska siitä me tykätään. No sentään porkkanalaatikkoa. Sitten tietysti kinkkukastike, eli se on varmaan se perinteinen, se on semmoista jotain ruskeata kastiketta. Perunat, miljoona erilaista kalaa, tai ei miljoona, mutta siis erilaisia kaloja, ja sitten siihen yleensä on jätetty myös ne mädit siihen pöytään ja näin. Okay. Sitten saattaa välillä olla jotain niin kuin tummaa leipää, esimerkiksi saaristolaisleipää tai jotain, koska mä tykkään sen päällä niin kuin niistä kaloista. Sitten on näitä jotain hyytelöä, mitä mä en oikeastaan syö. Jotain semmoista vähän niin kuin maksamakkaran tapasta. Se vaikuttaa vaan fansille maksamakkaralle. Mä en tiedä oikein, mitä se on. Onko se jotain pateeta? En mä tiedä. Ja sitten on just semmoista lihahyytelöä, mikä näyttää semmoiselta niinku shredded lihalta, mikä on niinku hyytelös. Sitten onkohan siinä on hirveästi kaikkea, mutta silti mä en ikinä muista, tai siis kun mä en ikinä muista, mitä kaikkea siinä tarkalleen on. Mutta siis ne on niinku ne, ainakin mitä mä syön, paitsi ennen kyllä niitä hyytelöjuttuja. Sitten sit yleensä joskus ainakin. No yleensä meillä on kyllä joku jälkkäri, mutta sitä harvemmin syödään siihen heti perään, koska kaikki on niin täynnä. Mutta siis se vaihtelee ihan maasta taivaaseen, mikä se jälkkäri on. Että se on taas sitten semmoinen tosi vapaa semmoinen. Äiti yleensä selailee jotain lehtiä ja löytää sieltä jonkun kivan jälkkärin.
Mutta sitten joulun aikana noin niinku muuten, niin yleensä vähintään kerran. Iskä tekee vähintään kerran, ihan kun se teki sitä monta kertaa. Mutta siis yleensä kerran, ei ihan joka vuosi, mutta yleensä iskä on tehnyt poronkäristyksen. Sitten sit me käydään siellä ravintolassa. Ja sitten aika usein me ollaan syöty sellaista jämäpizzaa. Tiedätkö pizzoja, minkä päälle me ollaan vaan laitettu kaikkea ylimääräistä? Tiedätkö ylimääräiset kinkut, ylimääräiset, tiedätkö jämäpizzaa? No, kätevä. Ja sitten mitähän muuta me yleensä? Joskus me syötiin, tai joskus mä muistan, meillä oli useampi vuosi peräkkäin, tai ei peräkkäin, mutta kuitenkin on ollut useampia vuosia, kun ollaan syöty jonain päivänä jotain lammasta. Ja sitten siihen sitä minttuhyytelöä. Ai että. Siis muitakin lisäkkeitä on, mutta siis. Joo, mietin. Se on ihan edelleen sitä se hyvä. minttuhyytelö kuulostaa tosi. Se kuulostaa oudolta, mutta se sopii sika hyvin. Se on ihan sairaan mä voisin hyvä. kuvitella, että minttuhyytelö itsessään. Ei. Mutta lampaan kanssa. kun mulle se kuulostaa joltain makealta. Niin kuin ei se ole. Okei. Ja torttuja pitää tehdä tosi monta kertaa. Glögiä juodaan koko ajan. Tietenkin. Mulla on saunassa käydään joka ilta. Joo, sanon vaan. No koska mä kyllä muutenkin käydään joka ilta. Niin. Mut mulla tässä vähän pyörii päässä, että mitäs sit joulun jälkeen? Mitä joulun jälkeen? Uusi vuosi. Uusi vuosi. Mutta uudet kujeet. mutta mitäs se joulupäivä sitten? Ai niin, joulupäivä. No se ei ole semmoinen tarkka niinku mikään semmoinen tietty juttu, mutta aika usein joulupäivä on silleen hengaillaan ja katsellaan leffoja yhdessä. Leffoista tuli mieleen. Mulle joka vuosi, mikä täytyy toteutua, joka vuosi mä katson Home Alone 1 ja 2. Ne OG. Et sä oo kattonut ne jo? OG Home Aloneit. Niin kuin nyt tälle vuodelle, eikö sä oo kattonut ne jo? Oon kattonut, joo. Mut mä oon kattonut vaikka useampaa kertaa. Mä siis pystyn katsoa leffoja useampaa kertaan. Kyllä mäkin, mutta en silleen ihan niinku viikon sisään. Siis jos vaan porukka haluaa, niin mä ihan mielelläni kattoisin siellä mökilläkin niin. Home Aloneit. Mut anyway. Taas ajatuskatkos. Mut sit joulun aikana ehkä se on just semmoista, että niinku tykätään niinku pelailla yhdessä ja tehdä juttuja, mitkä on semmosia niinku, että tehdään yhdessä. Sillä on niin väliä mitä, mut yhdessä. Joo. Ja sit aina aika lailla silleen, että syödään hyvin. Niin kuin muutenkin kuattona. Ja riisipuuroa mä vaadin aina useammallekin aamulle kuin aatolle, koska mä rakastan sitä. Riisipuuro on kyllä tosi hyvä. Ja se on kyllä hassua, siis kun siellähän pitäisi olla se manteli. Ja sitten se mantelin saa ja saa jotain, toivoo jotain, tiedätkö? Tällainen. Ai se on niinku etsin neulaa heinäsuovasta vai? No et sä sitä eti, vaan tuurilla se tulee jonkun lautaselle, mutta iskähän on tehnyt ihan sika kauan silleen, että se laittaa sinne tyyli pussillisen mantelin. Mä oon saanut viime vuonnakin mä sain joku 6 mantelia. Manteli riisipuurossa. Niin ei sitä kuulu syödä. Se vaan laitetaan siihen viereen ja... Mikä mun lautaselle päätyy, niin se myös syödä. Noin. Se on joku semmoinen, että se tuo hyvää onnea tai jotain. Mutta en mä tiedä, tuoko se hyvää onnea, jos niitä saa 6. No, ken tietää. Siis mähän halusin lapsena, niin kuin mun unelmaduuni olisi ollut se, että mä saisin olla tonttu. Sitten kun mä jossain vaiheessa sain tietää, että voi olla tonttu. Että voi mennä töihin sinne Pukin kylään ja olla siellä tonttu. Mä olin ihan silleen, mä haluan olla tonttu. Mutta se nyt on vähän jäänyt, kun en mä halua asua siellä. Joo. Ai siellä on siis vuoden ympäri? Juu. Ei siellä siis, suurin osahan siellä on kausityöntekijöitä, mutta on siellä vuoden ympäri tonttujakin. Okei. Koska siellä on vuoden ympäri pukkikin. Ja silleen. Joku elää joulupukkina? Saako sit palkkaa? No tietysti. Se on duuni. Vuoden ympäri joulupukki. Siis joku elää joulupukkina. Niin.
Miettikää. Niitä on mun mielestä nykyään useampikin, kun niitä turisteja on niin paljon. Joo, mutta siis niin kuin joka tapauksessa niin kuin, sä olet joulupukki siinä vaiheessa. Niin. Vau. Siistiä. Mut kelaa, kun sais olla tonttu. Se olisi niin siistiä. Tai kyllä mä pienen olisin halunnut olla joulupukkikin. Tai siis sen mä halusin eniten olla. Joo. Mut kyllä mulle tonttukin kelpaa. Mut ei musta nyt tonttuu tullut. Siis se tonttu tuli vaan mieleen siitä, että mähän siis rakastan paketointia. Mä voisin olla joku paketoija myös. Se olisi niin kivaa, mutta ei sekään ole duuni. Ai niin, mä aina tykkään pukea kans koirat aattona. Meillä ei ole Lindalle mitään. No, Linda ei välttämättä tykkäiskään semmoisesta. No ei Taavikaan tykkää. Mä oon pitänyt sillä viimeisimmät joulut semmoista... Se on semmoinen, missä on semmoisia juttuja. Se on vähän niin kuin semmoinen kaulapanta. Mutta siinä on semmoisia isoja juttuja, koska tuolla on niin paljon karvaa, että jos se olisi vaan semmoinen joulunen panta, niin se vaan katoisi sinne karvan sekaan. Mutta joku vuosi mä itse ompelin sille semmoisen jutun, mutta se on niin pieni. Hups, me tuli vähän pieni siitä. Toki Taavi oli silloin itsekin pienempi. Että Hipsu käytti sitä viime jouluna. Okei. Okay. Mutta ei mulla ole muuta. Joo, ehkä tähän loppuun voisi vielä sanoa tämmöisen niin kuin täysin jouluun liittymättömän. Niin värjättiin taas mun hiukset. Tai siis värjättiin juuret, koska mä kävin parturissa vihdoin. Niin värjättiin juuret. Tästä tuli ihan sika hyvä. Joo, nyt se näyttää jopa, vieläkin paremmalta kuin aiemmin. Niinpä, nyt se näyttää niinku blondilta. Tässä olisi niinku mun mielestä kiva pysyä. Että jos tästä ei enää niinku hirveän paljon vaaleammaksi menisi. Niin. Siinä voisi alkaa katoamaan niinku elovärillisesti ja tuntumaltaan hiuksista. Niin, vaikka sä alun perin väitit, että sä haluat ihan semmoiseksi platinaksi silloin, kun ekaa kertaa värjättiin. Joo, mieli vähän muuttuu. Mites, nähdäänkö me sitten uutena vuotena seuraavan kerran? Kuullaan. Se mun piti sanoa, että mitä jos tää jakso on tämän vuoden viimeinen? Joo, eihän me tänä vuonna keretä enää nauhoittaa. Ja mä en myöskään enää tätä loppuvuotta, mitä tässä nyt 10 päivää, 11 päivää on jäljellä, niin haluan käyttää editoimiseen. Niin, joo, nähdään uutena vuotena sitten. Pikku breikki. Sitten katsotaan taas vuonna 2025. Silloin on varmasti kaikki muuttunut. Joo, kaikki muuttunut. Joo. Näkyillään, ei kun kuullaan. Kuullaan kautta näkyillään. Heippa. Hei hei.